mä vittuilen uudestaan. On tyyppisä oikee. Tuntuu hyvää taas tappaa. Voi vittu. Mä oon vittu stealth modis, mä enäs tapa ketään. Mä vaan kuulen mun takaa tämmöset hirveet murhan äänet. Nähtiin. Shadow Beast time. Tuolla on kyllä vitumainen necromancer tai joku. Täällä on vitusti ninjoi tää hyyppinäs. He mitä? Joku toinen Shadow Beastissä vissiin. Joo. Mä luulin, että se oli mun Shadow Beast. Täällä on tää keskuslurtsu. Oh, täällä on nintsukuit. Täällä on vitusti ninjoi. Noiden. Tää on necromancer. Vaan explosive kunaat. Vaan shottasin toi. Explosive muna. What is found? Kun ruumis löydettiin. Ah, täällä on necro. Niin vitu nopee. Mitä tuolla alhaalla? Tätä necroa vittu valvoo joku 3 ninja. Tää 4 ninja AK, mitä helvettiin. Ai vittu, mä näkee. Ai mä kuolin. Mä olen vittu, mä näkee kuolin. Tilkkaa melkein. Tuli melkein en kuollut. Paskapoika löydetty. Paskapoika. Onks necro tapettu? Aha. Ei. Mut huomattiin. Oo, lurtsukka. Tää saa vähän vaikeuttaa mun. Oo, keko vittu, täällä on vitusti näit ninjoja. Nyt pääsen tappaa ton. Yes. On tuu advanced long range, invisible. Aha, tätä ei pysty. Tosta ok. Tästä pääsee. Tää ei ois ollut pylly, kun täällä on joku inkscriberune. Ei täällä oo enää mitään. Joo, tuolla on valkoisen sumu. Täällä on paljon summoja. Täällä on ihan hullu salareitti. Täällä on joku vitus hyvä kolo.
Onkohan tää oikee kerta, voisi ottaa ton vasemman. Tää on se, mihin mä viimeksi eksyin. Täällä on vitu silleen näin valkoisia summoja. Joku 3 tai 4. Mä oon jossain ihme sumus. Mä oon sen, mitä tapahtui tuolta ability. Ei vaan siis mä oon täällä jossain ihan alhaalla. Oho! Tää ei kannata hypätä alas. Ah joo, se oli se vitu syväkoola, missä me puhuin. Joo. Mä... No, joo. Te voitte mennä tekee vähän alkuun. Mä voin syödä tässä hetken. Mä liitun tähän sitten kohta. Mä kyllä katon, mitä te teette. Ei tota... Okei. Okay. Mitä vittua? Miks mun peli näyttää täältä? Ei nyt, ei. Mitä? Ei no nyttä. Ei ku ei, nyt se tuli takas. Mitä vittu? Kaikki kivet katos. Ja kaikki tyypit. Uliitti näkö. Ah, no niin. Oi vittu. Tarvit niin jalasit. Ui vittu, missä olikin perse mun edessäni. Joo. Tänne olisi saanut näköjään hypätä. Hyppäkö siihen samaa paikkaa uudestaan? Ei vaan, tossa oli joku tyyppi. Voi perse. Okay. Okay. Kertun touhu tää vitu alussa, saatana. Okei, okay, mä koitan vaan. Voi vittu kertoo. Ei kukaan näe. Everything's fine. Vittu kuulko, mä saan murhaa näitä täällä. Kunnon persekompat. Viu liikkuu tää vittu 3 FPS. Katoo täs. Tää draw distance ehkä vittu 3 metriä.
vaan kävelee noin vittu vammaisesti tosta. Ja 3 necromancer ja 5 runea. Nään yhden runen ja itse asiassa kekki tappo toi, joita on just ton vikan paskan. Minkä mä näin? Täällä on ninja. Onks näiden joidenkin ninjojen ympärillä on tommonen kaasupilvi? Tommonen vihreä? Niinku... Ne ei käynyt suihkussa. Mä en tiiä, ku... Eikö se yleensä... Eikö kuolee ninjoihin? Niin. Jotka on niinku herätetty jo kerran. Sulla on ninja sun perässä, se seuraa sua. Joo, ei se päästä tänne. Se tarpeeksi niin ja. Ehe. Tapoin 2 niliaa kerralla. Olemme runeet, 2 nekroa. Toustin vaan kuoli. Ei kierrua, mihin kuoli. Mitä? Koloa, mihin sä hyppäsit taas. Älä hyppää sinne koloa. Mä tiedän, että joskus tekee mieli, mut... Täytyy vaan hillitä itsensä. Oho, tosta menee. Mikä on näkynyt? Ehkä kertoo kolotisti. Onko se koloisti? Mitä? Eli kuin alkoholisti. Koloihin. Kolisti. Kolisti. Kolonisti. Mitä persettä? Okei, okay, no mä tapasin näin sit. Kolonist. Voi vittu. Kolonisti. Kolonisoija. Kolonisti. Miks se... Tää... Paska... Tee... Mitä mä haluan? Wow. Oi. No, niin sä hyppäsit sinne. Oh. Ei vaan niin ja tappo yhdellä. Vittu, onks tää tota... Tää on paljon alempaa. Sitä jäähy. Mulla on alempaa kiinni kuin minä. Mulla taas näkyy, että sä otat tosta yhden niinku... Tollasen paska-alempaa. Mie vaan kuvaan, sä et hyppää se koloon. Tää on semmonen sääntö, ettei saa mennä koloon. Joo. Kerttu jäi kiinni jo. Enkä jäänyt. Kun mä juoksin tosta. Pystyykö tästä tägää? Ei.
Mukaan näillä ninjalla on semmoista kolmannen persoonan silmää. Aa, mä olen lähellä kolme. Kolmannen persoonan silmä. No mikä meillä on? On tommonen persere ja semmonen silmä, niin näkee taas. Ja ne ei kato niiden omilla silmillä vaan niinku. Pugi niin vitusti tää peli. Mä oon tällä lähellä koloa. Mä oikein tipuin sinne. Mä tipuin koloon! Ai, mä pystyn pelastautumaan. Jes, mä jäin jumiin tähän seinään. Mä en kuollut koloon. Onko mä tipun uudestaan koloon? Mä oon päässyt tästä aikaisemmin vitu helposti. Tää on vitu noloa kuunneltava. Mä en taju. Mä tapan nää kaikki ninjat, kun nää tulee kaikki yks kerrallaan tästä kattoo tätä. Mä voin tulla koloon soimaan. Voi ne tappaa kaikki ne alkutyypit. Rick no color rule. Miekka on valmiiks se punainen. Ihan ei tiedä, et onks me tappanut ketään vai... Discover. Siellä tapahtuu. Ai mitä? Mä olin niin jo mun perässä, mä en edes huomannut. Discoveroitiin. Discovero. Se on tämmönen Elder Scrolls musa. Vanhat kääriät. Ne jotkut tyypit ei ollenkaan pysähdy. Mikä tää vihreä tämmönen leijuva ormi on? No niitä nekrokavereja varmaan. Tai jotain. Mä tiiän. Mä seuraan tää vihreä ormi. Joo. Mun mielestä se herättää jonkun. Niinku matkalla herättämään jonkun. Miks mä voin shadow beastaa tätä? Mä oon... Mä oon Inva playdaa sen kyllä. Mä tapoin heti, kun tuli eloon. Mä haluun shadow beastaa, mut mä en pysty. Ei kun nyt pystyn. Enkä pysty. Okei, sitten tapaan sen. Shadow Beast on vähän auto väli. Aktiivisesti. Aktiivi tappaa. Kattokaa mun ja he HP. Oi. Melkein putosin kuolemaani. Mut sit mä selvisin hengissä. Tuo oli vitu hyvä tarina. Kerro töissä sit. Siinä oli juonen kääntöitä. Siinä oli draaman kaari. No sit mä menen tuonne päin tappaan näitä tyyppejä. Ehkä se nekromancer tulee vastaan kohta. Siihen. Nää tulee elo. Ei oo yks nekromancer jäljen. Sä oot kyl menossa kans sinne päin. Kuolema korjaa. On kuollut. Tää lopettaa. Jee, nyt mun shadow pistoni. Wow. Tuo katto. Melkein tapoin sen silmi edes. Shadow Beastaudu. Mulla ei tuu veri ku Shadow Beastaa. Kun nähtiin. Onko kaikki? Ei ookaan.
enää yksi tommonen runapillo. Joku nähti taas. En tiedä. Miks mun luokse tulee vitusti paskaa? Salamurhaata. Kertunen kuoli. Missä se nekromaansi? Se herätti tätä jos tää on vitun kaukaa sitten. Kuolaa joku. No jo tapettu kaikki. Ah niinpä sama. Tuolla on joku tommonen normi tuolta Haakonen summa. Koko kansa kuollut jo. Tää on tää vittu alkusumu, missä vittu kertoo vittu hyppeli ihan vitusti. Et se ei ottanut tätä. Aa, mä tipuin mapin läpi. Mitä vittu, tukeeko kattoo tää? Tuu kattoo tää. Pystyykö se kävelemään tänne? Joo, kunnon salakivi. Jep. Miks toi tekstu? Find the entrance to the forgotten realm. Aa, musta on tää... Tarkoittaako sitä portaalia? Vai tarkoittaako se, että täällä on joku? Katsotaan. Sumu tuo päin. Se on vissiin portaali kyllä. Se on tuo suunnassa, missä portaali on. Mä menen alkuportaali. Ja tuo syvällä. Aa joo, se on se kolosale, minne pitää nyt mennä. Aa okei. Okay. No, viekää mut sinne. Mä seuraan sorru. Tee kaikki tapet. Ei ole ketään tapettu. Nähtiin. Aha! Jotenkin tiedät, mä olin tossa. Se ei nähnyt vittu mua kertaakaan vittu. Mä en edes nähnyt kotota vittu tyyppiä. Monta kuolemaa meillä on jäljellä. Täällä on niin joistut vitusti. Mitä vittu? Miksei tee salamurhaa? Sua lyö sitä silleen vitun miekalla. Niin et sä huomaa sen kun se lyö sitä. Silleen se moikkas vaan sitä sille miekalla. Vähän niinku sä herättäisit joku ennen kuin sä... tai siis ei mitään. Mitä? Mä en tiedä mistä puhuttu. Ihan kaikki high alert. Oho. Vasta ollaankin high alert. Paska kuoli. Tää mun tyyppi eka löi niinku tota ilmaa silleen, se moikkas tota ja sen jälkeen... No mitä tää, tää teki 180 asteen vittu käännyä vittu, sit se vittu näki muut jotenkuten. Se on mitään super... syytä kääntyy. Minioi löytää kaikki. Se ei ole mitään kaikki. Syytä vittu kääntyä. Mitä toi paska näki mun perseen? Vittu tutka silmä. Vittu teleskooppitikki. Tutkasilmä teleskooppitikki. Murhaudu. Oh shit. 2/7. Mä en pysty. Tää ei pysty tappaa mua, kun mä oon tässä tota... Tää on pelkkiä minioja täällä. Nekro kuollu. Mikkellä ei oo sellaista liikettä, et se vois tappaa mut tästä, kun mä roikun. Vittu, mä teen paskaperseet vitun lähellä. Mä oon double pillutin. Kato, tää on huitoo tää minio. Se ei voi tappaa mua. Niin, kyllä tää on kannattaa tappaa ne kaikki ninjat. Tää kaikki mennä sinne. Kun on työtä ninja. Ei tiedä, missä mä oon. Lurtsu. Ah!
kaksi kertaa toi juttu, sen jälkeen se löi vielä siihen, että siinäkin vielä se rinkula. Mut vittu, ei sitten. Miten se voi nähdä? Oma silmillä. Se ei voi nähdä vittu tuon kiveen takaa vittu. Se kolmannen persoonan silmä. Miten se näkee sen kiveen taakse niinku se? Kolmannen persoonan silmä. Silleen se kiersi silleen. Se kolmas silmä ei ollut siinä kohtaa missä niinku sen takana vaan se oli niinku jossain niinku edessä. Get Shadow Beach. Beach. What the fuck, Ikaka? No. Morasi kolme vittu ninjaa samaan hautaustoimistoon. Hautaustoimistoon. Tuo sama vittu huoneeseen vielä. Samalla 4 metrillä. Miks tää töitä? Vuokratoimaa tähän taloyhtiö. Vittu halpa vuokra hautaustoimistossa. Ne kaikki vittu, niistä tuli kaikki vittu pakotetusti vittu huonekavereita ruumeitteen. Mä oon juumis perseessä. Kertoo äiti, kun olisit äiti. Kertoo äiti. Mitä sanoit? Mä oon äiti kertoo perseet, mä en tiedä mitä kertoo sanoo. Kun mä sanoin kertoo äitiä kiinni. Tai ah, mä sanoin heti. Koska kertoo varmaan sanois äiti ihan ite. Mitä sä höpität? Höpötät? Höpötät? Jotain kertoo äidistä oli. Kerto täi. Onks tää enää ninjo jäljellä? Manseri löydetty. Joo, se vika näkyy tuo. Joku paska pommittaa. Ihan väärän tapoin. Mitä tarjottaa? Joo. Joku sielu lentää. Vika nekra kuolla. Voi vittu! Aina se on täällä. Minä tappaisin. Missä se reikä on? Mä en tiedä. Kannin me pitää mennä sinne massiiviseen koloon, se on täällä. Se mihin mä kuolen. Joo, varmaan se. Onks tää niin jo vielä? Ehkä. Näköhän reitti. Aa, täältä. Täältä puolella pääsee paremmin. Onks tää se massiivinen kolo, mihin sä kuolet? Joo. Mut aikaisemmin tää oli tuli tää aikaisemmin tää oli ihan sumussa. Ja tonne alas se edes näkyy. Niin. Kolo tappa mut. Vittu, no aina pitää escapea. Mä laitan sit mun portaalin tänne, mä en jaksa tulla sinne. Eikö se, joo, siinä. Miks mä laitan tän portaalin tänne vitu? Portaalin viereen, mikä oli just täällä jo, mihin mä synnyin. Jep. Vittu taata tiimi. Vittu, se tuli vaan tupla vittu musta reikä. Meillä meni tähän kohtaan. Oh, tässä on enää, tässä on enää yksi tai kaksi missioniä. Musta tuntuu, että me ollaan niinku,
Me ollaan kehitetty tästä yhtään tässä vitu pelissä, me ollaan vaan niinku yhtä vitu. Mä ihan vitu speedrunaaja. Okay, sä just kuolit vittu. Ja laitoit kolon vittu kolon viereen.